Toimintaelokuvien maailmassa harvat kohtaamiset ovat herättäneet niin paljon jännitystä ja odotusta kuin Scott Adkinsin ja Keanu Reevesin välinen yhteenotto. Molemmat näyttelijät, tunnetut taistelulajien taidoistaan ja omistautumisestaan alalle, tuovat mukanaan ainutlaatuisia vahvuuksia ja heikkouksia, mikä tekee tästä yhteenotosta ikimuistoisen spektaakkelin. Keanu Reeves, parhaiten tunnettu roolistaan John Wickinä, on luonut itselleen nimen perään antamattomana, taipumattomana voimana toimintaelokuvien genressä. Hänen tulkintansa Wickistä, entisestä palkkatappajasta, joka vedetään takaisin väkivaltaiseen alamaailmaan, esittelee hänen poikkeuksellista koulutustaan ja sitoutumistaan. Reevesin vahvuus on hänen kykynsä yhdistää erilaisia taistelulajeja, judoa ja brasilialaista jiu-jitsua perinteisiin taistelulajeihin, luoden sujuvan ja mukautuvan taistelutyylin. Reevesin suurin etu on hänen monipuolisuutensa. Hän siirtyy vaivattomasti lähitaistelusta aseiden ja veitsien käyttöön, tehden hänestä pelottavan vastustajan missä tahansa tilanteessa. Hänen omistautumisensa realistiseen taistelukoreografiaan on ilmeistä, sillä hän tekee usein omat stunttinsa ja käy läpi tiukkoja harjoittelujaksoja varmistaakseen aitouden valkokankaalla. Reevesillä on kuitenkin myös heikkouksia. Hänen ikänsä, joka on nyt yli 50, on väistämättä hidastanut hänen refleksejään ja palautumisaikaansa. Vaikka hänen kokemuksensa kompensoi tätä osittain, se on tekijä, jota ei voi sivuuttaa fyysisesti vaativassa yhteenotossa. Lisäksi hänen riippuvuutensa koreografioiduista jaksoista, vaikka ne ovatkin visuaalisesti upeita, voivat jättää hänet alttiiksi vähemmän strukturoituun, ennalta arvaamattomaan taisteluun. Toisella puolella kehää seisoo Scott Adkins, taistelulajitaituri ja näyttelijä, jonka maine perustuu vertaansa vailla olevaan taitoon ja urheilullisuuteen. Adkins, tunnettu rooleistaan elokuvissa kuten Undisputed ja Ninja, tuo taisteluun eri tason asiantuntemusta. Hänen taustansa potkunyrkkeilyssä, taekwondossa ja voimistelussa antaa hänelle selvän edun ketteryyden ja tarkkuuden suhteen. Adkinsin vahvuus on hänen nopeutensa ja räjähtävä voimansa, hänen kykynsä suorittaa monimutkaisia tekniikoita täsmällisesti ja salamannopeasti on vertaansa vailla. Hänen potkunsa ovat erityisen vaikuttavia, nopeita, voimakkaita ja kokeneen taistelulajitaiturin tarkkuudella toimitettuja. Adkinsin harjoittelu keskittyy voimakkaasti kunnon ylläpitämiseen ja joustavuuteen, mikä mahdollistaa akrobaattisten liikkeiden suorittamisen, joita harvat pystyvät jäljittelemään. Kuitenkin Adkinsin voimakas keskittyminen taistelulajeihin voi joskus olla kaksiteräinen miekka. Hänen tyylinsä, vaikka erittäin tehokas, on myös erittäin erikoistunut. Tilanteessa, jossa improvisaatio ja mukautumiskyky ovat välttämättömiä, hän saattaa olla hieman epäedullisessa asemassa verrattuna monipuolisempaan taistelijaan, kuten Reevesiin. Lisäksi Adkinsin aggressiivinen lähestymistapa, vaikka pelottava, voi jättää aukkoja harkitsevalle ja kärsivälliselle vastustajalle. Kun kaksi soturia astui kehään, ilmassa oli jännityksen sähköisyyttä. Reevesin tavaramerkki, rauhallinen käytös, oli jyrkkä vastakohta Adkinsin intensiiviselle keskittymiselle. Taistelu alkoi toiminnan myrskyllä, jokaisen miehen testatessa toisen puolustusta. Reevesin alkuperäinen strategia oli käyttää monipuolisuuttaan, sekoittaen iskuja ja painitekniikoita pitääkseen Adkinsin tasapainossa. Adkins kuitenkin osoitti nopeasti, miksi häntä pidetään yhtenä parhaista alalla. Hänen nopeutensa ja tarkkuutensa mahdollistivat Reevesin hyökkäysten tehokkaan torjumisen, muuttaen taistelun taistelulajien mestariteokseksi. Jokainen Adkinsin isku ja potku toimitettiin tuhoisalla voimalla, pakottaen Reevesin jatkuvasti säätämään lähestymistapansa. Reeves onnistui iskemään useita merkittäviä iskuja, käyttämällä kokemustaan ja taktista ajattelutapaansa luodakseen aukkoja. Mutta taistelun edetessä Adkinsin kunto ja hellittämätön tahti alkoivat verottaa. Hänen ketteryytensä ja räjähtävä voimansa osoittautuivat liikaa Reevesille käsiteltäväksi johdonmukaisesti,